Meidän ensimmäinen vieraamme on kirjallisuuden professori Tarmo Kunnas, joka tunnetaan laajasti ranskalaisen kulttuurin tuntijana ja vaikuttajana myös täällä Suomessa pitkään. Olette toimineet myös Pariisin instituutin johtajana. Ja tuo Wikipedia, josta nykyään on tapana asioita tarkistaa, niin kertoo siitä, että nimenomaan moraalin, politiikan, pahan ja rakkauden olemus on niitä aiheita, joita te olette eri tutkimuksissa käsitelleet. Viimeisenä Euroopan älymystön suhdetta fasismiin hyvin laajasti. Mulla on itselläni lehtileike teidän puheenvuorostanne huhtikuulta 2001 Helsingin Sanomissa. Ja tuossa puheenvuorossa te sanotte, että edelleen tarvitaan emotionaalista voimaa, tragiikan tajua ja syvyyttä. Ja näitä teemoja luultavasti kuulemme myös tässä teidän alustuksellanne. Eli lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Arvoisat kuulijat, arvoisa yleisö, tuossa on Biblia voimasanoja. Ja luulen näin pitkään ikään ehtineen, että tässä se meidän yksi ongelma on voimasana. Sillä kieli on hyvin moniulotteinen asia. Se on joskus itse elämää ja joskus se on aika kaukana. Siitä. Se on joskus kaukana todellisuudesta. Ja taiteellinen kieli kaikissa muodoissaan, syvimmässä merkityksessään on se, joka saa meidät kaikkein lähimmäksi todellisuuden syvempiä ulottuvuuksia. Sehän on tietenkin myöskin uskonnon tavoite ja tiedämme myöskin sen, että taiteella ja uskonnolla pyhyyden kokemuksella on hyvin suuri samansuuntaisuus. Mutta pelkään, varoitin, että minut tänne kutsutaan, olen liian konservatiivi, pelkään, että myöskin kristillisen perinteen ja kristillisen kirkon ongelma on muun muassa tämä kieli. Sanoilla ei enää ole voimaa. Siis jos kulttuurin hallitseva piirre on se, että sanat ovat etääntyneet liian kauas todellisuudesta ja sen syvemmistä kerrostumista, niin ei edes kirjailija pysty kunnolla kirjoittamaan. Tai joka tapauksessa kirjailija on se, joka yrittää, se joka taistelee tätä kielen väsymystä vastaan. Te tiedätte paremmin kuin minä, mikä on logos-sanan, sehän tarkoittaa myöskin puhetta, kieltä, sanaakin, merkitys kristillisessä perinteessä. Alussa oli sana. Ja toivottavasti myös lopussa on sana. Mutta nyt tulkin tehtävää helpottaakseni. Seuraan poikkeuksellisen tarkasti tätä paperia ja puhun hitaasti ja selkeästi toivon. Raamattu on Biblia, kirjakokoelma, kirjasto. Sen tulkinta on vaikeata, koska siinä ei ole teologiselta kannalta täydellisen koherenttia, kokonaisvaltaista yksiselitteisyyttä, vaan erilaisiakin aineksia, jotka ääritapauksessa voivat olla myös ristiriidassa keskenään. Monet eurooppalaiset intellektuelit, muun muassa kirjailija André Gide ja filosofi Friedrich Nietzsche, joista jälkimmäinen on kyllä kristinuskon ohjelmallinen vastustaja, ovat tietoisia vanhan ja uuden testamentin erosta. Vanha testamentti edustaa vanhaa juutalaista perinnettä. Se on vanhakantainen, hebrealaisen paimentolaisheimon lakikirja. Jyrkkä, autoritäärinen ehdo. Siinä on käskyjä, kieltoja ja jopa uhkauksia. Sen Jumala Jahve on suuttuva ja autoritäärinen.
Mutta Uudessa testamentissa ja sen opetuksissa heijastuu paljon myöhäisempi kreikkalaisen humanismin perinne. Se on myös lempeän anteeksiannon, armon ja rakkauden hyvä sana. Se on tänään meitä ehkä lähempänä kuin vanhan testamentin maailma. Filosofi Nietzsche pahoittelee kuitenkin sitä, että kristinuskon perinteeseen on kreikkalaisen humanismin vaikutuksesta huolimatta jäänyt edelleen, siis hänen aikanaan 1800-luvun lopulla, paljon paimentolaisheimon eettistä ankaruutta ja lakiuskonnon henkeä. Tätä tarkoittaa hänen ironis-kyyninen aforisminsa, jota ei kuitenkaan tule tulkita kristinuskon kannalta vain rienaavaksi. Se kuuluu: on tietty hienous siinä, että kun Jumala halusi tulla ihmiseksi, hän alkoi opiskella kreikan kieltä, mutta että hän ei oppinut sitä paremmin. Raamattu ei ole vain kreikkalainen, vaan se kantaa povessaan myös vanhakantaisia, hebrealaisia, uskonnollisia soluja. Nietzsche arvostaa kuitenkin vanhan testamentin traagista elämäntunnetta. Se on selvillä kuoleman vaarasta, elämän kärsimyksistä ja pahuuden voimasta. Jos Raamatun opetuksissa onkin ristiriitoja, on todettava, että kristinusko, niin katolisuus kuin luterilaisuus ja omalla tavallaan myös ortodoksinen perinne ovat kaikki olleet luomassa eurooppalaista sivilisaatiota ja eurooppalaisia perinteitä. Ne ovat jättäneet omat jälkensä niin Euroopan yhteiskunnalliseen kulttuuriin, moraaliin kuin taiteeseen ja kirjallisuuteen. Eurooppaa voikin tarkastella kulttuurin kannalta kolmena alalajina, joissa kolmella eri kristillisellä perinteellä on ollut oma vahva vaikutuksensa. Ortodoksinen Itä-Eurooppa on syvästi mystinen, uusplatooninen. Sille moraali ei ole vain dogmaattista, uskonnollinen tunne, rakkaus ja armo ovat sille moraalisia dogmeja tärkeämpiä. Jumalan kaipuu on sille yhtä merkittävä kuin rationaaliset todistukset Jumalan olemassaolosta. Protestanttinen ja luterilainen Eurooppa taas on järkeilevä, sanoja selittelevä, yksilön kriittisyyteen ja arvostelukykyyn luottava. Se on myös kansanvalistususkonto, joka on tunkenut oman etiikkansa myös yhteiskunnalliseksi voimatekijäksi. Se on ollut moraalisesti synnintuntoinen ja ehkä sen vuoksi myös velvollisuuden tuntoinen työetiikassa ja yhteiskunnallisen järjestäytymisensä osalta. Protestanttisen ja luterilaisen Euroopan mystinen ulottuvuus on heikommin kehittynyt. Sen vahvuuksia ovat sen sijaan musiikin perinne. Katolinen Eurooppa on myös mystinen ja taiteellinen, mutta se on edustanut kamppailua maallista valtaa vastaan ja sen kontrollointia. Katolisuus on osannut paremmin erottaa toisistaan uskonnollisen ja rationaalisen elämän piirin. Se on vahva arkkitehtuurissaan, kuvataiteessaan ja runoudessaan. Vaikka myös luterilaisuuden, katolisuuden ja ortodoksisuuden välillä on oleellisia eroja, niissä on myös paljon eettistä ja taiteellista samansuuntaisuutta ja yhtenäisyyttä. Ne ovat yllättävällä tavalla pystyneet toimimaan koko eurooppalaisen yhteiskuntaelämän ja kulttuurielämän selkärankana ja määränneet vuosisatojen ajan kuvataiteiden, musiikin ja arkkitehtuurin perinteitä. Varsinkin katolinen kirkko on ikään kuin suoraan jatkanut kreikkalaisen humanismin ja roomalaisen rationalismin perinnettä. Lännen kirkot ovat enemmän valtaa käyttävän Rooman, idän kirkko taas enemmän mystisen Kreikan perinne. Vanhuksista, sairaista ja heikoista kirkko on pyrkinyt huolehtimaan jo keskiajalla. Vaurautta, rikkautta, aineellisuutta ei katolisessa perinteessä ole vain arvostettu. Tämän kristillis-sosiaalisen mielenlaadun vaikutus tuntuu tänäänkin eurooppalaisessa sosiaalipolitiikassa, joka jyrkästi poikkeaa siitä, mitä tuo sosiaalipolitiikka, jos sitä on Euroopan rajojen ulkopuolella ja muilla mantereilla. Euroopan valtioilla on ollut näihin aikoihin asti sosiaalipolitiikassaan latentti kristillinen alarakenne. Tämä kirkon ja kristinuskon vahvuus on
siis sosiaalinen mielenlaatu on tällä hetkellä vaarassa kadota uusliberalistisen markkinatalouden vaikutuksesta. Vaikka kirkko olisi tarjonnut vuosisatojen aikana erilaisia tulkintoja Raamatusta, sillä on ollut tulkinnoissaan myös yhtenäistä linjaa, joka on tehnyt kristilliset kirkot vahvoiksi ja ollut muovaamassa eurooppalaisia perinteitä. Ei vain kulttuurin ja ihmisen vahingoksi, vaan myös eurooppalaisen kulttuurin ja eurooppalaisen ihmisen kohottamiseksi. Raamattua voidaan tulkita monella tavoin, mutta Euroopan kristillisiä perinteitä on ymmärrettävä myös ykseytenä ja varsin johdonmukaisena kokonaisuuksena omassa yhteiskristillisessä perinteessään ja sitten vielä erikseen katolisen, luterilaisen ja ortodoksisen perinteen sisällä. Jos tarkastelee ihmisen olemusta, satojen tuhansien vuosien tai miljoonien vuosien evoluution perspektiivissä, ihmistä ja ihmisen mahdollisuuksia ja hänen olemustaan on vaikea määritellä. Hänellä ei ole tässä vuosimiljoonaisessa perspektiivissä muuttumatonta olemusta. Mutta jos häntä tarkastelee vuosisataisessa tai muutaman vuosituhannen perspektiivissä, hänellä on oma olemuksensa ja omat rajansa. Kristillinen perinne on hakenut sopusointua miltei kahden vuosituhannen ajan eurooppalaisen ihmisen olemuksen kanssa, ja osittain onnistunutkin siinä. Eurooppalaisella ihmisellä on vieläkin oma mahdollinen henkinen kotiseutunsa, jossa hän tuntee olonsa tasapainoiseksi ja turvalliseksi, vaikka hän on hieman myös menettänyt tätä tasapainoa suuressa muutoksessa, joka koettelee meitä. Löytyneen ihmisolemuksen lahjoittama turvallisuuden tunne antaa ihmiselle myös parhaan mahdollisuuden kokeilla omia rajojaan ja asettua luovuudessa myös totutun, tunnetun ja perinteellisen ulkopuolella. Mutta tämä kiinnittyminen kristinuskon turvallisiin opetuksiin on totuttanut kristityitä myös pitämään liiaksi kiinni vanhasta väärällä tavalla ja ollut jarruttamassa uusien mahdollisuuksien löytymistä. Mutta kristinuskon positiivista vaikutusta ei tulisi aliarvioida. Ei olisi Eurooppaa ilman kristinuskoa, eikä Suomea ilman luterilaisuutta. Kristillinen opetus on antanut eurooppalaisten moraaliin voimaa ja henkeä. Taiteen monet luomukset ovat hakeneet kristillisistä perinteistä inspiraatiotaan ja voimaansa ja ovat usein suorastaan kristillisiksi tulkittavia taideteoksia. Jos haluamme tänään kysyä, onko kristillisestä perinteestä henkiseksi kotiseuduksi, meidän on katsottava samalla sekä eteen että taakse. Kysymykseen kristinuskosta henkisenä kotiseutuna ei voi vastata vain ajattelemalla Raamatun sisäisiä ristiriitoja tai pieniä dogmaattisia kysymyksiä. Kysymys on tasapainon säilyttämisestä suuren muutoksen kulttuurissa. Moderni ihminen on nykyisessä olemuksessaan suuri poikkeus ihmisen vuosituhantisessa olemassaolossa. Hän on tuon tuntemamme historiallisen ihmisen olemuksen marginaalista. Maailma on muuttunut, mutta osittain tuo muutos on myös näennäinen. Ja uskonnon olemukseen, kaikkien uskontojen olemukseen kuuluu, että se varjelee kestäviä aatteita ja ihanteita, uskonto ei voi koko ajan muuttua. Kristinuskon maallistuminen on ollut eurooppalaisille valtava shokki. Ja he eivät vielä tänäänkään tajua sen shokin suuruutta. Se on paitsi vahvistanut ateistista ajatustapaa, luonut myös joukon pseudouskontoja. Ihmisen uskonnollinen vaisto on niin voimakas, että se etsii ilmaisukanavia mitä moninaisimmissa, myös ei-uskonnollisissa liikkeissä ja ajatuskannoissa. Menneellä vuosisadalla tästä pseudouskonnollisuudesta antoivat raagisen näytteen totalitaristiset poliittiset liikkeet fasismi ja kommunismisen stalinistisessa muodossa.
Ne olivat ehdottomia ja suurta innostusta herättäviä pseudouskontoja. Mutta on huvittavaa havaita, että jopa tieteellisyyteen ja sen ihmiselle antamaan varmuuteen liittyy aivan ilmeisesti pseudouskonnollisia piirteitä. Väittelyt biologiasta, darwinismista, elämän alkusynnystä ja pimeästä aineesta saavat voimakkaan emotionaalisia ja asenteellisia sävyjä ja ovat ikään kuin dogmaattisia kiistoja pyhän lehmän ympärillä. Kirkon tehtävä on aina ollut antaa ihmiselle joku rakentava, turvallisen kotiseudun malli. Mutta se on saattanut merkitä myös sitä, että kristinuskon olemus on myös poikennut, joskus radikaalistikin, yhteiskunnan muusta ihanteen muodostuksesta. Se on ikään kuin täydentänyt yhteiskunnassa hallitsevia kulttuurin ulottuvuuksia. Sen tehtävänä olisi tänäänkin tarjota joku omaleimainen vaihtoehto vallitsevalle yhteiskunnalliselle kulttuurille ja sivistykselle. Tässä kirkolla ja uskonnolla on mielenkiintoinen työsarka ajassa, jonka henki on monelta osin kunnioitettava, jopa ihailtava, jos ajattelemme vaikkapa lääketieteen ja teknologian saavutuksia, mutta jonka ajan aineellisuudessa, kaupallisuudessa tämä henki on myös äärimmäinen, erittäin yksipuolinen, joskus itsekeskeisyydessään ja pinnallisuudessaan tasapainota. Olin 2 viikkoa sitten Firenzessä Uffizin galleriassa. Ja siellä on rakastamani Botticellin Venus syntyy meren vaahdosta. Ja meidän pitäisi mennä taidemuseoon aivan kuin kirkkoon. Sehän on pyhä paikka. Taiteellinen nerous, taiteellinen suuruus on jotain semmoista, että se laskee meidät aseista. Me hiljennymme, me vaikenemme, me kunnioitamme. Me katsomme Botticellia kuin pyhätössä katsomme alttaritaulua tai ajattelemme uskontoa. Ja Uffizin galleriassa ei ollut paljon ihmisiä, se oli pitkä työ, mutta sinne ei päästä paljon väkeä, mutta tämä taulu, sen edusta oli täynnä nuoria naisia. En moiti heitä siitä, että he eivät ole ihan yhtä kauniita kuin Botticellin kuvaamat naiset, joihin olen aina pikkusen ihastunut. Mutta nämä naiset, heillä oli kaikilla tämä, mikä tämä onkaan, tämä, mikä tämä nyt on? Selfie. Se oli heidän pääasiallinen sisältönsä, kun he olivat Uffizin galleriassa. He juoksivat taululla toiselle ja yhä uudelleen. Siis en moiti heitä, mutta ylipäätään tämä modernin ihmisen taideharrastus on aika pinnallista pelkään. Ainakin jotkut hyvinkin arvostetut modernien museoiden johtajat sanovat, että kun 10 000 ihmistä käy katsomassa modernia taidetta, ja varsinkin nykytaidetta, niin saattaahan siellä olla 20 ihmistä, jotka on kiinnostuneita siitä, mutta kaikki muut on niin kuin manipuloitua. Ja tämähän on mainio esimerkki. Siis voisi näitä ottaa muitakin, mutta tätä vastaan kirkon täytyisi hienostuneen ja sivistyneen keinoin taistella mielestäni. Kristinusko ei joudu tänään taistelemaan pelkästään maallistumista vastaan. Siinä on paljon mielenkiintoisia uskonnollisia haasteita ja kilpailijoita, mutta myöskin pseudouskonnollisia. Mutta kristinuskohan on totta kai hyvin samansuuntainen monessa suhteessa kaikkien kulttuuriuskontojen kanssa. Sillä sehän on oleellista uskonnoissa, että tuo suhtautuminen elämään ja todellisuuteen on niin sanotun realistisen todellisuuskäsityksen ylittävä. Vaikka ajattelemme filosofian tai tieteen
fysiikankin kannalta, niin olettamus siitä, että me näkisimme todellisuuden semmoisena kuin se on, on tietysti täysin pettää. Et mehän olemme semmoisessa maailmassa me ihmiset, jotka kertovat enemmän meistä ihmisistä, meidän aisteistamme, meidän järjestämme ja meidän kielestämme kuin siitä todellisuudesta, joka sittenkin on hyvin arvoituksellinen ja monipohjainen. Ja tämä lähtökohtahan on kaikissa kulttuuriuskonnoissa. Ja jos ajattelemme moraalia, niin kristinusko tietysti parhaimmillaan edustaa jollakin tavalla universaalia. Ehkä kuitenkin eurooppalaisittain sävyttynyttä, mutta universaalia moraalia, joka ei ole vieras suurille, muillekaan suurille kulttuuriuskonnoille, että siinäkin on yhteinen nimittäjä. Juuri nämä ominaisuudet tekevät kristinuskon valmiiksi dialogiin muiden perinteiden kanssa. Vaikka esimerkiksi pyhyys voidaan kokea eri perinteissä myös hiukan eri tavalla, ja vaikka on olemassa myös pseudopyhyyttä, tarkoitan Leninin mausoleumia, pseudopyhyyttä, niin pyhdellä on myös oma universaali ulottuvuutensa, ja sehän on hyvin lähellä taidetta, taiteen kokemusta. Pyhyys on siitä mielenkiintoinen käsite, että myöskään ateistit eivät voi sitä sivuuta. Että jos sanotaan esimerkiksi, että jokaisella arkkitehdillä pitää olla pyhyyden taju, niin minä luulen, että kuka tahansa ateisti on aivan samaa mieltä, kun ajattelee asiaa pidempään. Eli se on tärkeää niin kuin avoimesti tulkita tuo pyhyyden käsite. Se on myöskin alullaan, ja enemmän kuin alullaan, usein aivan profaanissa maailmassa ja profaanissa perinteessä. Se on läsnä arkkitehtuurissa, mutta se on läsnä meidän arkisessa elämässämme. Jos me vaikkapa kutsumme hyviä ystäviä luoksemme kotiin, me juhlistamme sen, me etsimme jotain aivan toista, jotain aivan muuta, mikä nousee niin kuin arkipäivästä ja me omistaudumme sille. Siinä on pyhyys alulla, mutta en ehdi tästä tämän enempää puhua. Uskonnollisen perinteen arvoa eivät määrittele vain teologiset opinkappaleet, vaan myös se, mitä uskonnolla on annettavanaan ihmisyydelle ja kulttuurille. Kristinusko on antanut häikäisemmän näytön omista lahjoista. Mutta missä on sen asema ja omaleimaisuus nykyisin suomalaisessa tai eurooppalaisessa eettisessä keskustelussa tai kulttuurielämässä? Se on muuttunut liian näkymättömäksi. Aikamme tapana on punnita ja mitata kaikki. Tätähän kutsutaan kaiken kvantifioimiseksi. Punnita ja mitata. Täsmälleen ja tarkasti. Mutta varsin tieteellisin perustein voidaan väittää, että kaikki ei todellisuudessamme ja maailmassamme ole vieläkään mitattavissa ja punnittavissa, eli kvantifioitavissa. Paitsi että me menetämme jotain ehkä inhimillisyydestämme, jos me uskomme, että vain tarkasti punnittu on totta, niin tässähän on se harha koko eurooppalaisessa tiedeperinteessä, että oletetaan ennakkoon, että kaikki olisivat punnittavissa ja mitattavissa. Siinä on kehäpäätelmä koko meidän tiedeperinteemme taustalla. Ja totta kai kaikki on punnittavissa ja mitattavissa, jos se onkin jo se sisäänrakennettu lähtökohta. Mutta jos me ajattelemme vaikkapa historiankirjoitusta, niin ajatelkaa, mitä kaikkea tapahtui vuonna 1918, vaikka pelkästään Tampereen. Tai Suomessa. Mitä kaikkia? Siis se on niin kuin uskomaton kokonaisuus ja hyvin ristiriitaisen, vaikka mitä. Ja tiede puristaa sen muutamaan, niin kuin oppikoulussakin oli
Ranskan vallankumouksella oli 5 syytä ja 4 seurausta. Tämä on tiedettä, eikö ole? Eli meillä on sitten aika ikäviä näyttöjä myöskin, siis totta kai kristitty tai kuka tahansa uskonnollinen mystinen henkilö arvostaa tiedettä ja sitä, että siellä myös tarkasti mitataan ja punnitaan, totta kai. Mutta me tiedämme, että esimerkiksi lääketieteissä ja fysiikassa tämä ei johda niin kuin lopulliseen voittoon. Sen tarvitsee olla jotain aivan muuta. Se on intuitio, tulkinta, hermeneutiikka. Ja ikävä kyllä, myöskin tieteen popularisointi on tänään epärehellistä. Sittenhän on aika hurjia näyttöjä myöskin lääketieteessä ja fysiikassa on korkeakouluja, jossa joka 3 viikko on joku merkittävä keksintö tehty, mutta ei sitä saa sen puhuta sen jälkeen mitään. Ja tiedemiehet joutuvat kilpailemaan julkisuudessa, heidän pitää saada rahoitusta ja heidän pitää luvata ja antaa ymmärtää, että he oikeastaan ovat jo ongelman ratkaisseet. Sehän on naurettavaa. Eli Henri Matisse, ranskalainen kuvataiteilija, sanoo kauniisti: l'exactitude n'est pas la vérité. Täsmällisyys ei ole totuus. Ja tämä mittaaminen ja punitseminen on vaarallisella tavalla alkanut hallita myös sellaisia aloja, jotka eivät ole mitattavissa. Taidetta, kulttuuria, urheilun tiettyjä asioita, nuorisokasvatusta, koulunkäyntiä, korkeakouluopiskelua, viidekulttuuria. Tehokkuuden mittarit niin korkeakoulumaailmassa kuin työelämässä ovat osittain tai joskus kokonaankin valheellisia. Jo 1700-luvun lopulla Goethen Faust-runoilmassa henkeväksi kuvattu paholainenkin pilkkaa tiedemiehen ja oppineisuutta, joka on pakottanut väkivalloin tietämisen jo ennakkoon valmiiseen kaavaan, jonka avulla kaikki voidaan mitata ja punta ja lyödä rahaksi. Eli sitaatti Goetheltä 1780-luvulta: siitä tunnen oppineen herran, mitä te ette kädellä kosketa on teistä penikulmien päässä, mihin te ette pääse tarttumaan kiinni, se puuttuu teiltä kokonaan. Mitä te ette pysty laskemaan, te luulette, että sitä ei ole olemassa. Mitä ette pysty punnitsemaan, sillä ei ole teille ylipäätään mitään painoa. Mitä ette voi lyödä rahaksi, sitä pidätte arvoa vailla olevana. Tämä on hivenen niin kuin visionäärinen näky 1780-luvulla Goethen Mefisto kuvaa modernia tiedeihmistä. Kun nyt elämme ajassa, joka on äärimmäisen materialistinen ja laskeva, uskoisi kristinuskon tuovan voimakkaammin ilmi kritiikkinsä materialismin karkeutta ja rajallisuutta kohtaan. Kristinuskon perimmäinen maailmankuva on symbolistinen, ei realistinen. Tämä tahtoo sanoa, että todellisuus on kristitylle aina myös monimerkityksinen. Se, minkä silmillään näkee, se, mitä voi kädellään koskettaa, kätkee kristitylle kuitenkin jotain aina jotain syvempää ja arvoituksellista kuin se, minkä positivistinen tiede kertoo siitä. Itse elämän perusluonne, sen kehitys, sen olemus on mysteeri. Ja ihminen itse on osa tätä mysteeriä. Kaikkia ei saada edes kielen ja käsitteiden karsinta. Tai jos saadaan, niin silloin tarvitaan näitä voimallisia sanoja. Kielen uudistusta, sanojen uudistamista. Tämä maailman ja elämän kokeminen voi saada useammanlaisia uskonnollisia muotoja, mutta tärkeätä on, että nämä uskonnolliset elämän muodot edustavat korkeatasoista inhimillisyyttä ja eivät ole ristiriidassa kriittisen älyn ja kulttuurin kanssa. Sen takia myös kulttuurilla ja taiteella on tärkeä tehtävä symbolistisen ja moniselitteisen todellisuuskäsityksen luojana, joka on kuitenkin kaikkien uskonnollisten perinteiden pohja. Nykyisessä yksiselitteisessä maailmassa kirkon tehtävä olisi herätellä
suorastaan miltei uniluhtarin toimi, koska ollaan niin pitkälle menty tähän, että kaikki lasketaan ja mitä tämä rahassa. Huolimatta evolutionismin voittokulusta, elämän eri ilmiöiden ja elämän alkusyntyyn jää edelleen paljon ihmettäisistä. Ei tarvitse olla kreationisti ymmärtääkseen, että järjellisyyden, luonnonvalinnan ja sattuman keskinäisten suhteiden selvittäminen ei ole tiedemiehellekään helppoa, ja että tieteen popularisoinnissa tapahtuu jatkuvasti ylilyöntejä. Uskonto ei voi olla tieteen vastainen, mutta sen on vastustettava sitä maailmaa, joka on naivilla tavalla itsestään selvä, yksiselitteinen. Siellähän on taustalla usein myös taloudelliset laskelmat. Maailman selitys on helposti joko liiankin ymmärtävä, tai sitten myöskin tiede tarjoaa nykyisin tahattomastikin luomiskertomuksen tapaisia tarinoita, mutta ikään kuin tieteellisen perusteen. Meillähän näytetään televisiossa kaikille sama esiäiti, ja se voi olla muuta kuin ei ole. Koska kukas sen esiäidin isä ja äiti oli, ja täti ja serkut. Ja jos ihmislaji on syntynyt evoluution kautta, niin sehän on kestänyt satoja tuhansia vuosia. Ja se ei ole koskaan tapahtunut niin kuin joku yksilön kautta, vaan se on hyvin monimutkainen lavea prosessi. Edes kuuluisa Big Bang-teoria maailman alkuteoriana, joka muuten on väärin käännetty Suomen alkurajaukseksi Big Bang. Sitä ei ole tieteellisesti sitovasti todistettu maailman synnyksi, siis maailman syntyksi, vaikka se on mielenkiintoinen ja uskottavissa oleva yksi hypoteesi maailman synnystä. Kaiken mittaamisen taustalla on materialismi, aineellisten arvojen yksipuolinen kunnioittaminen, eräänlainen kultaisen vasikan uskonto, joka on tälläkin hetkellä luomassa yhteiskunnallista ja aineellista eriarvoisuutta kansojen välille, jos markkinatalous saa esiintyä kontrolloimattomassa ja läpikuutamattomassa globalisaation muodossa. Siis tärkeä olisi materialismin vastaisuus, koska se on jokaisen uskonnon lähtökohta. Ja näin myös kristinuskon tavoitteet antavat yhteen kaikkien muiden kulttuuriuskontojen kanssa. Kristinusko on aina opettanut meitä ajattelemaan, että karkean aineellisuuden tuolla puolen on myös tavoittelemisen arvoisia asioita. Ja se on opettanut aikanaan eurooppalaista ihmistä jopa halveksimaan rahvalta. Ja rohkaisut heitä auttamaan kaikista hyötynäkökohdista huolimatta heikompi osaisi. Kristinusko on käytännössä ollut myös usein kohtuullisuuden kultaisen keskitien edustaja moraalissa. Sen sijaan oma aikamme edustaa äärimmäisyyttä. Äärimmäistä materialismia, äärimmäistä taidetta, äärimmäistä nationalismia, äärimmäistä uskonnollista fundamentalismia ja äärimmäistä maallistumista, äärimmäistä fanatismia, äärimmäistä seksuaalisuutta, äärimmäistä rahanhimoa. Yhteiskunta tarvitsee jonkun tahon, joka on ehdottoman rehellinen, joka ikään kuin antaa ihmisille turvallisuuden tunteen, juuri lahjomattomuudella. Sitä ei enää anna korkeakoulu. Sitä ei anna liike-elämä, sitä ei anna teknologia, eikä sitä anna taidemaailmakaan, jossa raha ja kyyninen verkostointi, tietys ja manipulaatio hallitsevat. Rehellisyydellä on tilaus. Kirkon tehtävä opettaa myös hyvää tapaa. Julkisuus on muuttunut omassa amerikkalaisessa eurooppalaisessa kulttuuripiirissämme siinä määrin räikeäksi, että se uhkaa ihmisen parempia henkisiä ulottuvuuksia. Sensaatiolehdistö pilaa henkistä ilmapiiriä ja aiheuttaa aiheutonta kärsimystä monille ihmisille. Televisio voi tarjota arvokasta ohjelmaa, mutta se voi myös turruttaa modernin ihmisen narsismiin ja itsekeskeisyyteen. Uusi voi olla myös unohdettua vanhaa. Tiedotus ja tiedotusvälineet olivat aikanaan kansan kasvattajia ja hyvän esimerkin antajia. Julkisuus on nyt jonkinlainen ihmeinen kultti, ja sen profeetat ovat nykyajan pyhimyksiä.
Julkisuus on muuttunut itse tarkoitukselliseksi. Se oli aikaisemmin tavallaan palkattu. Tiedotusvälineissä ja tiedotuskulttuurissa kaivattaisiin vaihtoehtoa tälle. Vaikka emme voi lähteä siitä, että kaikkien olisi noudatettava samoja moraalisia dogmeja, tulisi ihmisten moraalisten tavoitteiden olla kuitenkin samansuuntaisia. Oleellista moraalissa on henki, moraalinen energia, pyrkimys johonkin vähemmän kehnoon, jonka jokainen joutuu kuitenkin omalla kohdallamme eri tilanteissa itse harkitsemaan. Mutta tämäkään ei käy päinsä ilman moraalisiin tavoitteisiin liittyviä hierarkioita. On olemassa myös kehnoutta, perusteetonta hävitysavua, ahdistusta. Ja on olemassa moraalista kuulautta, hyvyyttä ja pyytettömyyttä. Moraalisessa suhteessa kirkolla on paljon tutkittavaa ja pohdittavaa. Moraali ei ole mukautumista vallitsevaan tapaan, vaan se on kilvoittelua, kilpailua, taistelua paremman puolesta. Kirkko on historiassaan puolustanut esimerkiksi myös juutalaisuudesta saamensa vaikutteiden perusteella matalaa profiilia ja pidättyvyyttä seksuaalimoraalissa. Sitä voisi hyvin perustein syyttää seksuaalikielteisyydestä ja liian tiukasta ja ankarasta seksuaalimoraalista. En tarkoita tässä vain kirkon suhdetta seksuaalivähemmistöihin, vaan se neuvoja kenelle tahansa ihmiselle ja hänen seksuaalikäyttäytymiselle. Kai tästäkin syystä kirkko nyt tekee katumustyötä ja luopuu periaatteistaan, mutta se tekee sitä liioitellen. Hyvän seksuaalitavan vaaliminen ei ole tänäänkään mitenkään vanhentunut tavoite. Myös rakkauselämässä on hyviä ja vähemmän hyviä vaihtoehtoja. Niistäkin on voitava keskustella, eikä lakaista ongelmakysymyksiä maton alle. Ennen kaikkea ihmisen henkinen kasvu voi tapahtua vain tiettyjen tavoitehierarkioiden kautta. Jos kaikki on samanarvoista moraalissa ja ihmisen käyttäytymisessä, se merkitsee lopulta täydellistä välinpitämättömyyttä sekä tavoitteiden että ihmisten suhteen. Se on nihilismiä. Suvaitsevaisuus voi kasvaa myötätunnosta, säälistä, myötäelämisestä ja kärsimyksestä muiden puolesta, mutta suvaitsevaisuus voi olla pahimmillaan sukua moraaliselle välinpitämättömyydelle. On yllättävää, että kirkko ei voimakkaammin puolusta perhekulttuuria. Jo väestörakenteen jatkuva muutos, väestönä vanhetessa ja lääketieteen kyky pidentää ihmiselämää, pakottavat meidät ajattelemaan uudella tavalla perheen ja suvun asemaa. Ei ole hyvää mainostaa sellaisia arvoja, jotka saattavat perheen vaaranalaiseksi. Kuka pitää 30 vuoden kuluttua huolen niistä huonokuntoisista vanhuksista, sairaista ja muista avun tarvitsijoista, kun väestönrakenne ja vanhusten vaivat ovat tulleet entistä ongelmallisemmiksi, tulevaisuuden toivo voi olla vain perheissä ja suussa. Vai ne voivat tulevaisuudessa huolehtia jäsenistä? Yhteiskunta kaipaa myös turvallisuutta ja instituutiota, joka on takaamassa sitä. Turvallisuuden tunne voidaan saavuttaa vain ehdottoman rehellisessä ilmapiirissä. Tämän tavoittaminen voisi sopia myös uskonnolle. Kaikki, minkä uskonnot julistavat totuuden nimissä, ei kuitenkaan välttämättä ole rehellistä. Mutta uskonnon perusluonteeseen kuitenkin kuuluu, että se edustaa jotain ehdottoman rehellistä. Jotain sellaista, johon voisi ehdottomasti luottaa. Ajatamme puuttuu myös nyt traagisuuden tajua. Kuolema ja kärsimys tulevat meitä kyllä vastaan television videoidemissa, mutta suhtaudumme usein niihin kuin fiktioihin. Olemme kuin tunteettomia lapsisotilaita. Kuolema ja kärsimys on työnnetty jonnekin taustalle, ehkä sairaalan kellariin. Tietoisuus elämän katoavaisuudesta ja ihmiselämään välttämättä liittyvästä kärsimyksestä eivät ole voimakkaita modernin ihmisen tietoisuudessa. Ja kuitenkin juuri ne
voivat olla lähtökohta kristilliselle ja uskonnolliselle katsomustavalle, mutta myös kehittyneelle elämän käsitykselle. Ei ole aitoa uskonnollisuutta ilman traagisuutta. Kristinuskon perinteeseen kuuluu näkemys persoonallisesta Jumalasta. Ihmisen kannalta on helpointa ja mielekkäintä kokea Jumala persoonallisesti. Se ei saisi kuitenkaan merkitä Jumalan täydellistä inhimillistämistä. Jos Jumala on olemassa, hän on myös kaiken inhimillisen kielen ja käsitteen muodostuksen tuolla. On osattava myös vaieta ja varoa liian inhimillistä Jumalan ja Raamatun tulkintaa. Me emme saa puhua ihmisen kieltä Jumalan nimissä ja tyrkyttää omaa ääntämme Jumalaa. Tämän hiljaisen ihmettelyn ja vaikenemisen kristinusko voi hymällä omalla tunnolla jakaa tämän kaikkien kulttuuriuskontojen kanssa, oli kyse sitten hindulaisuudesta, buddhalaisuudesta tai islamilaisuudesta. Meidän on myös aika ajan myönnettävä, että me emme pysty määrittelemään Jumalaamme koskaan tyhjää.